Alkoholismi eli alkoholiriippuvuus on vakava sairaus, josta kärsii moni suomalainen. Jos ketä tahansa meistä pyydettäisiin määrittelemään alkoholiriippuvainen, niin todennäköisesti kuvailisimme jonkinlaisen puljukon, joka viettää aikansa siltojen alla tai nukkumalla lähimmässä puistossa. Moni rantojen miehistä toki on alkoholistaja, mutta alkoholiriippuvaisen yleinen stereotypia ei varsinaisesti ole kovin tarkka. Alkoholin suurkuluttajia on Suomessa 300–500 000, joista osa on alkoholiriippuvaisia, mutta suurinkaan osa ei vietä aikansa siltojen alla. Suurin osa alkoholiriippuvaisista on ihan tavallisia suomalaisia ihmisiä, perheenäitejä, opettajia, myyjiä, yritysjohtajia tai ihan ketä vaan. Puliukot on vaan jäävuoren huippu. Moni alkoholiriippuvainen kykenee käymään töissä vuosia riippuvuudesta kärsivänä, ja erityisesti taudin alkuvaiheessa sitä on kohtalaisen helppokin peitellä. Riippuvuuden syntyminen on hyvin yksilöllistä, minkä vuoksi ihminen ei välttämättä edes itse tunnista olevansa riippuvainen ennen kuin suurempia ongelmia alkaa syntymään. Alkoholiriippuvuus voi alkaa esimerkiksi siitä, että perjantaina aloitettu alkoholin käyttö ei lopukaan lauantaina tai edes sunnuntaina. Ja vielä maanantainakin pitää käyttää aikaa krapulasta toipumiseen. Alkoholia käytetään yleensä aluksi johonkin syyn, sosiaalisen kanssa helpottamiseksi, unilääkkeenä, yksinäisyyteen tai ihan vaan tapana, joka on voinut tarttua vaikkapa opiskelijaelämästä. Alkoholin liusutaan viimeistään siinä vaiheessa, kun alkoholia aletaan käyttämään ihan vaan alkoholin takia. Kuka tahansa voi siis ajautua alkoholin riippuvuuteen melkeinpä huomaamattaan. Joskus esimerkiksi kesän aikainen tissuttelu jatkuu syksyllä entistä runsaampana alkoholin käyttönä. Moni alkoholiriippuvainen herää omaan ongelmansa vasta siinä vaiheessa, kun käy itse jollain tavalla pohjalla. Vasta kun työ menee alta, perhesuhteet rakoilee tai oma terveys alkaa reistailemaan, ruvetaan ymmärtämään alkoholin vaikutuksia ja hakemaan apua.